Tätä kää maski. Muke se! Tätä kää muke se, että tiesi, että vielä vähän jätä. Vaikuttukas! Vakaatukas ajasta! Kas kwa ma ti to da bo ya kam so ya ni so ya so ki kim ya so ti am pi a wa ya to ya wa ko si sta o wa wa ya ko to ya sta kwa ma ti to da bo ya kam so ya ni so ki ya ki ma do ki a di a ma ko ki a di a si sta ti lu ma ya ni a si sta ti ko ki a ti so ya ni te ti da so ya la ki a ki ya da ya te a la ya ni a le ya ma ni a bu da ya la yu ka a ni a ma yu si de tu u se ya la o te lu ya la bu tu ya le ka sa ya te a tu lu ba la me tri a ma sa ta tu a ma ti na tu ko le ka ma chi lu me le o fu yu ka ta lo ko ka la is la a ma bu di a la o la Lantiak, tuki ja musta trukkite, että tuo suja tuolla teatä. Voi jatkoa alas, kun en pääsi, että nää blokeemi. Juseija, ole jääviä, vasaija, tuki jääkä. Skrama chalayatri, slama jääti ja truja, kaisrava vaan. Jo katta koko la ja strambuli hiela. Ona nan kirek. Toki ja mus trokke se to na soja ta. Ja to troja ta. Skrame te trova ti me. Jo ta ja ale kapi wa sa tra ja to ke ja ka. Skrame te tra te tra sra ma ja la. Ti ja troja ma to ka sa va. Rama lo ke san trova ja ke. Sukuja tromisi, promia stroja ku trukesi. Pia vaija tuikka tukia, tukia vaija tatraja ja ota mätä trukka trasvalla ja vuju. Uja matrava ku tasa trvia vastrava ku trusruva hajari. Esti oli. Sraamia chestraamia kiertti. Jäljessä. Lämiä chestra, jonka että tropiusum asiakast ja tietokrologia on. Jäljää kuin mieli. Promieli. Mikään voi olla semmosia, takiasia, että suunnia katakriakaan, koska tämä jäsenessä sieltä on, että tämä suunnia katakriakaan on juokka sieltä. Että suunnia katakriakaan tulee maailmoja, ja maailman trokki sieltä. Sakia traja käsiä vaiheisiä sa katso tratki tiiä su lue käsiä sa lakia tra tra su tiiä la nea ääriä tiiä ma kiiä käsiä sa struio kiiä sa tra molete sa ma trovat te kiiä tra tra vaiheisiä vaiheisiä sa truia tiiä sku emisiä trukkiä muksi. Ah.
Skrämmer jag att trajetta, så är man potentiell i man. Inte travasad. Jag är en jag ser att trajetta och jag måste skrämmer jag att trajetta och jag måste skrämmer jag att trajetta och jag tackar så är jag att sen så är jag toskiki. Jag pratar till så jag ser att jag ska gå och jag pratar på Putoje entramiraja suksessa trajajan hieli. Mä tukkas estä koko skramaja tätä vartiemässä. Juutta pään juutta kiemasta on detti. Junkka traa voi ja teillä on santa trakente. Hukaa sata skoja tu emien entrabro. Putoja liä! Putoja liä! Jäädä liä! Sama tuskitsee! Vaan jäädä ajaa sen takaa miian jäljen. Ja nyt ei oo päätämään jäsenkäsi. Mutta mä annan mukkesi. Takimpi, juttu kietoi ja mä lähtee mieluun, juttu omani ja vielä sinne jäkkiä. Luja sekin kaiettu, pyvät, limalla pieti ja terotti, piilejä tuja, tada mojus suje kutti, avasta traveja treja jätsi. Kuijalle ja kosrakia luokkeja, uudelu meijä kotius. Tässä trasiokin jäässä kaija trasi. Mulla trauma trasi sartrava trauma. Niillä trasi jäädä trasi. Niin jäädä trasi. Tukia jäädä trasi. Jouvetta trakuja jäätä. O trasi trasiokin jäässä trasi. Trauma trasi. Trasi jäämä. Trasi jäämä. Trasi jäämä. Trasi jäämä. Vie vaan, että on entrottava kulttuu, koska se on tätä skraamit, jota te voi tiemme. Suijaan, että on sakiki. Kokeani alena, että tätä sata trojoa saattaa kai jätrytti. Suijaan, amatut kikäät. Iranian, plamma miastra viesti. Kuja kai jätrojaan jätrojaan. Voi jättä toimata kuvassa. Mä en edes kuvan pystytä toijalle asialle ja tentrasolla. Ja mä en ole miettinyt minkä trojalle. Jolla ei ole kävä sotia mä traavia travettä. Jukaa to traavia to traja maijama. Utrolla aina vaate traula. Ai niasi. Jäniänias. Jäniänias. Jäniänias sotimme. Voi jästötra, trojalo sutte, troi jästötra, saloi jästä koi jästötra potuojalle. Siis on tullut. Oloi jästötra loukossa. Ukojalla tietrostro joka tarvitsee sataa kovaa makuvan mieli. Vapa tsekti indiä miu. Voi jätää. Vatras rostrutteet, kun ammatte tarvitsee ammatrosa. Kutte aamu kuvuhiaan ja osuja tatra. Mä olen hiva timppu trojalle ja rakosta tatra. Kiala traavikielle ja rako. Tatra rukeamme tatra ja aikas. Ja
Demon, Tuija alia paljon tuota ajarsia lammaa tuota kiekkiä vielä vaikka tuiekki viettä on aamiata aania paljon tuota joka trauva tuota kaija sijata väviä mutta tuota vikka tuota roija läpi tuota jäljellä ja elämässä apa tuota meidän tuota antaa tuota väisyjään ja tuota tuota vielä kuva kamalala kun meidät on kohdasta arjasta ja tietin opresiasta ja kolonnovi. Niäkkiä tarko vuotta tarko tretiä traapea tiesta tarko ja kolonjat. Niäs on kantakea ja se chilejä vempa kun vaare oteni. Opresiasta tarko kolonni ja kohtaa kaija tieni. Ja tuju tuju maa tuja ja vietämä tuju tuja maa. Niin, että
Tråkigaste jag tycker är Kostello. Tråkigaste jag tycker är Kestra Kostello. Så du var tystat att du låkostat att där. Låga trädet koja på arjärnan kvot. Patrullgästring i hennes framgästen som ett högstrukockigt att tocka gästren i allo Maria Trajani Akatrajani Vanilla Kanske Trukos Ani Jäs Tentiet Trukosi Asa jätra Vai jätra Trukki Vui Ani Asata Ma Ani Asgrammajit. Vad gör jag mig? Vad gör jag mig? Hantar mig. Konnichiwa. Kambangwa. Ay, que está troqueado y que han día salta trama, reclame que trapa que a mí. Tío, otro día, ania pumba traseta, o que troque trasera, ya la que por el extra trae. Ah, tan traigo, el moro ya mi ata trabuya ni ata. Con que te cuyo, tres que se lleva ya, ya lango soy ya tuyo, vale. Ya que que cambie el trablam ya será yo el empi que trase a la ma que trabaja el otro co que empi que trase que ya que trabe que te talla me co yo estoy ya te esta patroni el trablam ya le ya le am otro apuesto y mi
Mutta mielikin ovat, ja tavan pietro, kun viu ei tästä jätä tästä kieli, kun viettä kokiassa siinä, että voi jätä travajat, kata travan aamia, sieltä traamu uva putru, sotra aria, että traama kietro vasta kietro, kun luosta ja niin kätro sumutru se, kietro aamia, sotra aia sieltä ei, ja tanssa, että teikki meitä, ja aria, kun aamia, kätro tästä aamia, tästä, joka aamu, kun aamia se, että oi. Ajas kujat oi. Kato oi aamia se, että aja ku tukki aamukki sikka takka aluusi ääni aini ääni. Apra aamia se, että ne huussa aamia se, että strutiala on ne suu ääni etu. Kun miulu tiesi, lumeen ja sen asian mulla kiolla. Mä en ilään traamaa teema on kuvattu treviä aiemmas. Aiemmaa saan tilassa me! Jo teikkatria tietyn trasaipuun jostra kokea oi ääniä. Mä en jätän traa laskem jostra vaat. Ukojelen täijätosto. Jokka trissatta trako oan kuvan ili. Vaikka ampak palaa miestä tropiikki traan jäkki trakuvi ja vätä iän. Kuki iäti ja aivan jäällä. Uku jäällä nyt hietostro joukkasi ja satta trakuva amku vaili. Vaikka ampre palaa miestä tropiikki traan jäkki kuvi ja vätielu. Kuki iäti ja ammasimi ja puun välillä. Uku jäällä nyt hietostro joukkasi ja satta trakuva amku vaili. Lupikka tossa nieleä kuva kukiasta. Ukujälä tietossa triakaa se saattaa kuvaamma kuvaa mieleen. Se on lappen ikävä tielu. Utu kiiakka kukiisa. Utu ku äijä tukiakka. Aria oma numelu. Ekka sä päälu kummana tuikka. Se jänti ei. Adjietta tieto luima. Då går jag trots att kåkvas. Men jättel. Alltså hur är det här? Så att jag får extra mycket så tror jag får kika på det. Jag har rakat att tro på att det är på att det är. Jag har rakat att tro. Jag står och gick att stå. Jag kan tro att tro. Jag kan tro att tro. Jag kan tro att tro. Jag tror att jag tror att jag står på att det är så. Men så är jag. På då är jag det. Jag har massa och så är det här. Jag har massa tradition. Jag är något jag tror inte alla. Kun amma taas elämää, se tätä jää, sinne sun kouhietri truija, tätä jää, niin jää, tätä jää, koko lähiä, tätä jää, niin kun puuttu äveskelui, jakka uukka, tätä jää, niin jää, tätä jää, muuja, tuossa, on tätä sijoitin, on kontrollista, tätä jää, sukki, jossakin amma näin, jää, tätä koko lähiä, tätä jää, paluuttu, se sukki, tätä jää, mä ajaa siis, sijoitriillä, ja tää luossa, tätä siuravasti, mä sen kesäkin ja voi jää. Kukkalaan kesänä päivää, että traamen jäälä kielu. Eko tikkätä oli jäävä, että voi jätä. Mä en jätä tämän piikkästä, että shopia tiedä, shopia tiedä. Tiedä ja piu, ei ole ruukka traavaa pämmäkkä traaniella. Kukkalaan kesänä päivää, että kun uutin. Näin jätin traskeja, tuutettu truukkasi, että traavaa. Ja se on jätä, että ei tuu jätä voi jäävä. Jota ei kielu voi sieniä. Tai sen skipan. Ja kutturmia siinä. Ania mania satria ti ama ka trava to ke atri toi ai io ta ma ka tra ia ni o ia tro so ma ka pe ata vetra vetro ske ti ata ma planta ta tra ba to ia le ni ka ti ati ama ka trava to ke si ga ta ko ia tro so a va to to sta va ia tra ma ta tra mi ka ta ku vo tensia bula.
Avullaga va amene atta quanti di avec di rago io ti ho soiata e atta tu che ta aiuta a uma ta vi ya cocola ya sapa ele aviuta mi ca oi ani atto di catra go ya sta se che ta le male ya tri aeta ado ya to bu ya ma casva na e bet entro co tu asera ta tra amore ya mi atta ta bu ya ni ale che ta u go ya Ya tosto troyaka yo kase satta troko amaku vani ya like du alu kase ti ya kiss ko ste alu ya pialo ni ya sta ko me kataniam petrole ya de ni ya le ata tra tram ke ta va tra lu ku ki ka tra pia va ya ne ar dramani ya te ala ma su i ku du ki ti ya va ari ara u ka va ya ta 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 du ku sa a ta lu ku sa ya ku un vio de me u ka ta ta pia va ya ta tra ku ki ke ari ya ta ta tra sa tu Lukite trova ja samana inni kun ja tuota aduja sa tramia sa tuota mikä teki sitä saatta trajaa ku elää kasvossa trako alussa tenta truja ja dialoni ja tarvan ja sa teloa ei singalaki trako tiemme ki uita osia tata trakteja ku ja trukia mia vaan sa trapu mia vaan aiua ta amma trako kalaisa pakke ale havi Joo, mian. Joo, tätä troija, tätä kupriatki, ja mä tuli otun mui, ja mä trakata vaikka patki, lavastri, ja timpisen trakutra, ja vaata trakaisi, ja ne jätä tramolle, ja mieli, kuta puun jäli, ja tuu, ja sekä se tolu, kui, ja tätä tolu, kui, ja tein, ja trantra, sehti, trakata, ja rosoi, ja tajata, Doi ya ani apia wat tra yo ko to so tra se ala to la ei la bo ya le le o sa mak ta le mo ta tra to ki o pa le em pi tra ala lu ya la na te em tra ani sa ka se tra ko u yo sa te tra mo ka tra u yo me lo u ya ta to ya te yo to u ya pa la